Ja näin siellä Titans kentällä numero 2 yrittää edetä ja todella uhkarohkeasti heittää numero 46 Jussi Miksi jälleen kaikki kusee Salminen, mutta niin kuin nimestä voi päätellä, kaikki kusee. Ei. Ja jälleen yritetään heittää sen keskelle, mutta... Pyyhes pelaa maajoukkueessa ja itken kun mua taklataan Aidaksinen, joka heitettiin viime pelistä pois sen takia, että taklasi ja nyt kun niitä taklataan, niin... Ja näin, Fever Hunters. Titans tasoittaa 6-6. Hyvin sai ilmeisesti tämä vanha nuorisomaajoukkue Jyrä Astor puhuttua. Lisäpiste ja näin! Ilmeisesti se valo paistaa myös risukasaa ja vahinkoja sattuu muillekin kuin vanhoille Koukkuniemessä. Elikkä ja näin ollen se onnistuu. Ja sieltä tullaan maalialueelle. Fever Hunters johtaa. Näin 3. yritys sieltä lähtee ja katsotaan millä aseilla Black Cats lähtee tätä ottelua ehkä mahdollisesti kaventamaan ja tasoittamaan. 13. Oi. Ja kentällä yksi yleisö villiintyy täysin, kun Onainersin hyökkäys eteen. Ja näin sieltä tulee se... Ei. Ja kentällä yksi turkulaismyllyä. Saatan nerme ono! Isot kaatuvat. Ja ihan tälleen ulkopuolisen linkkinä. Bra! Ensimmäinen yritys 6 jardin linjalta. Ja näin! Oi! Matti Kolinan kautta. Ja näin tällä kertaa heistä on jumalattoman paljon. Ja siinä suomalaisella valtion liikkuvuudella minkäinen... Ja jälleen. Kyllä, ja näyttää paljon toistoa tulee. Se on köykästä ja Pennanen ei ole mitään. Saatana! Vittu! Kentällä yksi tapahtuu. Vielä tarjotaan valtion muuvia ja mennään päätyyn asti. Ja Fever Hunters lähtee yrittämään yhtä lisäpistoa. Aivan ykköskentällä Onainer's hyökkää. Ja siinä lähti hakemaan tuollaista Kirkkonen. Itsehän pelasi erittäin huonosti, mutta miltä nämä pelit tässä ympärillä ovat näyttäneet tähän? Ihan tää Jevilältä kadonneellakin. Ollaan jo Kyllä tukkaa ei löydy, mutta taitoa sekin enemmän. Mikä on Norvella se musti? Menkää tekee.